What up YouTube? Joo, tänään on vähän special päivä. Meidän CS junioripelaajilla siis bootcampi. Tänään päästä mun messiin vähän kattelemaan, että millaiselta mun päivä näyttää tänään. Ja totta kai päivä lähtee käyntiin aamupalalla. Tein tossa ruisleipää ja kinkkuja juustoa päällä. Aika basic. Joo, eli tänään olisi tarkoituksena vähän kuvailla meidän junioripelaajien kanssa vähän contenttia Roundsin kanavalle. En ota ihan hirveetä stressiä tästä mun vlogaamisesta. Tää on vuoden ensimmäinen video. Päätin aloittaa tän vlogaamalla. Ja mä en yleisesti tee tämmösiä vlogeja, että saatte vähän niinku special treatment. Tälleen niinku vuoden alkuun. Mutta anyways, meikä on vähän myöhässä aikataulusta. Finishaan tän mun aivan mahtava aamupala. Ja sit mä lähden kävelemään toimistolle päin. Vähän sataa lunta. Kiva kyllä että me ollaan tammikuun toisena päivänä ja lunta päättää tulla nytten vasta. Koko joulu oli aivan kuivaa maata, että alkaa valkenee vasta. Tää on kyllä erittäin myöhässä. Arvatkaapas kuka muu on myös myöhässä. Nyt meikä. Kello on varmaan vähän päälle 12. Tää toimistolla kello 12. Ei hyvältä näytä. Heräsin kanssa joskus 11, niin se on sillä ihan ymmärrettävää, että miksi mä oon myöhässä. Huhhuh, että en nukkunut kyllä yhtään aikaa viimeään. Ehkä joku 3 tuntia. Mä en tiedä näistä vlogeista, niin kyllä mä varmaan aika paljon useampaakin vlogia tuun vääntää tänne mun kanavalle. Heittäkää ihmeessä kommentteihin jotain kysymyksiä. Mä voisin varmaan vastella niihin aina välillä eri videoissa. Et jos on jotain kysyttävää, niin on ottaa 1-2 kysymystä per video. Laittakaa ihmeessä kommentteja, jos haluatte tietää jotain musta tai mun työstä. We are here. Tane ei oo vihana siitä, että mä olen myöhässä. Mä teen vlogia omalle kanavalle. Terve Janin kanava. Tänään on mediapäivä ja tässä näkee, että jotain suunnitellaan parhaillaan. Siinä on näitä hienosti printannut pelaajien kuvia. Josta ei oo mustat laatikot ja ei sitä näe, kun kato leikataan kumpi. Tässä näkyy hieno esimerkki. Katsotaan tunnistaako juniorit, että ketä ne on. Mä ajattelin, että mä printtaan jollekin panuun ja mä ajattelin, että se on ehkä liian vaikea. Se on ehkä väliin vaikea, niin mut niin helppoa vaan. The GOAT on näytellä. Kuka on sun GOAT? Mun GOAT on Aleksi tai sitten Simple on niinku all time GOAT. Mut sitten mini GOAT on Donk. Tai sitten meidän junioripelaajat. Nyt tulee Donkille vähän cleanimpi haircut, kun meikä leikkaa. Tämmöstä tää on tää e-urheilussa työskentely. 2. päivä 2026 ja heti painetaan näästiä täällä. Nukuitko hyvin? En oikeastaan. Tuli nukuttaa joku semmoinen 3 tuntia. Joo, ei. Mitä mä kuuntelin Junnoilta, niin olin nukkunut varmaan joku 2 tuntia joku niistä. En tiedä, kuka se oli. Kyllä muakin vähän väsytti. Kyllä mä nukuin jonkun varmaan 7 tuntia. Se on ihan solid. No se on 4 tuntia enemmän kuin mä. Se on aika marginaalisesti enemmän. Me ollaan nyt saatu Tampereen Tulitori K-Market, joka on lähtenyt sponsoroimaan Synnin bootcampia ja he varmistaa. No siinä on kirjoitusvirhe, mutta ei väliä. En mä ajatellut, että kuvataan nyt Junnojen bootcampista. Se on niin, se on 2 osassa, niin se on vähän vaikea. Joo. Sitten jos vlogais, niin pitäis vlogaa niin 2 viikkoa putkeen. Lähtee vähän Junnoista ja sitten heille. Ja sitten hyvä mainita just se, että ne auttaa siinä, että kuinka voi keskittyä siellä. Haluatko sä Joni antaa sun puhelimen mikrofoniksi? Voin antaa. Joo. K-Marketissa ja kuvataan tätä meidän promo-videoa. Saa nähdä mitä tästä tulee. Nyt on safkat haettu meidän junnupelaajilta. Sitten päästään näkemään, kun junnut vähän lähtee tykittää. Ja tää on tässä seuraava Nukeliiga-kausi on meidän käsissä. Ja jos ette seuraa Nukeliigaa, niin käykää ihmeessä seuraamassa. Meidän junnut on kyllä kovia osujia. Ei vittu. Kanakiusaus. Kiusattu kana. Maapähkinä, maitosuklaa. Leksa, onko sun pähkinäallergia? Joo. Hyvä. Mitä tuotanto on tehnyt? Ei jumala. Kuinka monta kertaa sun pitää sanoa? Mua ei voi syyttää. No, oli vähän rajalliset valikoima. Kai niitä energiaa. Kai tuli energiajuomia. Onko se tarkoituksella laittanut tolleen, että siinä on 1 rivissä tätä samaa makua silti? Laitos. Niin sillä niin että kun tässä on nää... Sit tuolla. Ei. Vielä. Oota. Eikö näitä, oliks nyt vihreitä niitä ollut? Mitä näitä oli? Tätä. Niin sitä ne ei oo peachia. Otan kaikkia makuja. Tässä katsot. Jääkiekko. Joo, vähän ruotsalaista jääkiekkoa.
Vähän enemmän larmia. Seuraatko paljonkin jäkistä? Joo, mä harrastin 10. Kova. Mä teen personal blogia tai meidän Roundsin kanava. Näin meikä oma. Moi kaikille. Muistakaa seurata häntä. Kyllä. Muistakaa seurata. Tonellityön touhussa. Se on alfa-uros oikeesti. Se on sonni. Nyt meillä, eikö niin se ollut väistyy kesken? Ei voi aloittaa. Olet operaation päägeari. Jos sä menet rikki, niin koko koneesta menee lahoon. Ei oo. Kyllä se on yleensä mennyt näin. Jussi ja Toni. Ei. Kaikki on tänne harteilla. Näillä harteilla. Toni perusti Ransu. Tane on secretly CEO. Ei oo ihan accurate information. Jussi oli eka työntekijä. Niin, näinhän se meni. Eikö niin Jussi? Ja mä olin CS-rosterin ensimmäinen pelaaja ja mä tuun olemaan myös viimeinen. Say less. Joo, nätit skinit. Juu, ei kauaa kestä. Mitä teet työksessä? En mitään. Työtön. Työtä. Kela. Kelaan rotta. Onko sulla souvenirpäkkejä? Niin, onko sun souvenirpäkkejä? Avaa yksi. Ei oo rahaa. Mitä? Eikä Kelaa tule tullut vielä. Ei, ne on itse asiassa myöhässä. Ne on edelleen saamatta, niin ei oo varaa kaikki. Mikä puukko toi on? Nomad Knife. Mikä se on Invi-arvo? En mä tiedä, joku 600 kai. Ei se kerro ihan huolella, se on ihan hinta. Puhutte mun elosta täällä. Botti. Okei, näytä. 18-12. Sitten avataan vinukka tosta noin. Ei avata vinukka. Mene sinne face. Ei katsota face Amerikan loppueloa, kun se on 2.1. Niin, kato näitä. Sulla on flatti 2K tiimissä. Sulla on flatti 2K vihuilla. No ei voi mitään. Alo, sun pitää ollakin top rank. Sun pitäis olla 35 tappoa tossa. Mikä toi 18? Äijä vetää ihan ikään statsia tuolla oikeesti. Noniin, sitten on mun vuoro. Alkaa hommiin. Tätä siis näyttää, eli kamera on siinä. Nyt on pois päältä, mutta kumminkin kamera kuvaa. Pelaajat istuu tossa rivissä. On yksi valo tossa, toinen valo tossa. Roundsin neon signi tossa. Se varmaan vaihtaa paikkaa, koska se ei näy tossa kuvassa. Mä kysyn sitä sitten vielä vähän tarkemmin. Tämmönen pikku setuuppi. Tältä se näyttää tälleen niinku tällä hetkellä. Kameran settarit on asetettu nyt oikein. Kaikki pitäisi olla ready to go. Sitten vaan venaillaan, että Tane ja Junnut tulee tänne. Päästään kuvaamaan sitä vähän contenttia tänne Roundsin kanavalle. We are filming here new TikTok video for Rounds. No, it's for YouTube Rounds. Rounds YouTube. We are making a challenge. Yes, for Rounds YouTube. Yeah! Okei. YouTube, yeah. Kyllä pysyy ihan hyvin. This video going YouTube and no TikTok. Yes. Okay. Puuttuu yksi. Mä voin laittaa teipistä, että sä voit käydä. Bangeri. Käykää testaat sen, jos ette oo testannut. Kuka tätä videoa tulee katsoa? Tuleeko tää niinku for private use? Tän voi viedä Lexalla. Lätkää. No se on nyt lätkässä sit. Okei. Onko mä pannut? Ai. Romantic. Romantic dinner. Lunch. Tane lähtee kohta kotiin. 4. Kello on joku 3:30 ja nälkä on kovaa ja content on kuvattu ja oli hienoa nähdä Jonni täällä tänään. Ihan. Kuvaukset meni hyvin ja nyt mä sit safkaa kunnolla, koska mun pitää editoida vielä sikana videot tänään. Tässä on nyt sitten vähän hommaa, editointihommaa. Mun uuden vuoden lupaus oli, että mä olisin enemmän aktiivisempi niin kuin YouTubessa, TikTokissa, Instagramissa. Twitteri on vähän silleen, en mä tiedä, mutta pyrin olemaan aktiivisempi kaikkialla. Video alkaa näyttää ihan hyvältä. Tässä on hetken aikaa päästy editoimaan. Meikäkin esiintyy siellä videossa. Ja perusasiat on tehty, eli leikkaukset, kroppaukset, äänet. Sitten taas seuraavaksi varmaan efektit ja mahdollisesti myös tekstitykset tuohon videoon. Eli vielä on hommaa tässä jäljellä. Ei oo mitään helppoa duunia, vaikka onkin lyhyt video, mutta
niin, nyt on sitten video valmis. Kuten näkyy, on exportattu. Sitä pitää lähettää nyt sitten niinku Tanelle. Tane kattoo tän läpi. Sitten jos kaikki on kondiksessa, niin sitä on upattu TikTokiin. Ja tän videon voi siis käydä katsomassa TikTokista nimellä RoundsGG löytyy. Ehdottomasti kannattaa. Tähän meni aikaa. Varmaan 3 tuntia väänsin tätä lyhyt videota tässä. Tämmöiseen pikku videonkin voi vaan upota aikaa sillä aika paljon. Tää vlogin oli varmaan tässä. Ei tässä nyt paljon mihinkään liikuttu. Meikä nyt ainakin erittäin väsyneenä tässä. Varmaan menen sänkyyn suoraan. Nukkunut sen 3 tuntia viime yönä. Tekee ihan hyvää nukkua vähän enemmän nyt tää yöstä. Huomenna sitten lisää editointihommaa. Kiitos kun katsoitte. Pistäkää ihmeessä peukkuu ylös, jos haluatte lisää ja tilatkaa ihmeessä kanava. Kiitos, kiitos, kiitos.